Tere taas Konassa täällä. Uusi video ja uusi haaste. 3. haaste jo tällä viikolla ja tällä kertaa haasteena on tää kaneelia. Joo. Kaneelihaaste. Tarkoituksena yrittää nielasta tämmönen C-luikallinen kaneelia. Koskaan en oo yrittänyt tätä. En tiedä mikä se on. Ja mutta edelliset videot, ne oli kananmunan haaste ja juomishaaste. Mutta ei pidä tästä hirveän pitkään tästä videosta, vaan aloittaa suoraan tästä. Mä oon tossa vettä lähellä ja tuttu sanko täällä. Valkoinen sanko. Ei pitkitetä tää videota hirveän pitkiksi niin kuin sitä edellisiä, vaan laitetaan suoraan kanelit suuhun. Seimenkavista jää ihan että oli pahaa. Että oli pahaa. Se maistui ihan hyvältä alusta, mutta sitten kun sä yrittää alkaa nielemään, niin se oli aivan hirveetä. Joo. Ei muuta. Kiitos kun katsotte jälleen kerran videon tykäät. Ja jos tykkäsitte, käykää katsomaan edelliset videot. Laittakaa kommenttiehdotuksia, minkälaisia haasteita haluatte. Ja jos vaan moro, hyvää illanjatkoa ja peace.